Ilmastonmuutoksen hillitseminen on mahdollista. Kuntaorganisaation osuus kunnan kasvihuonekaasupäästöistä on noin 10%. Asukkaat tuottavat arviolta 45% kuntien kasvihuonekaasupäästöistä ja yritykset toiset 45%. Päästöjen vähentäminen edellyttää siis kaikkien osallistumista. Yksi ratkaisu on kuntien ja PK-yritysten keskinäinen yhteistyö. Kunnat voivat tukea alueensa PK-yrityksiä luomalla kysyntää ja siten markkinoita cleantech-tuotteille. Myös vakaa ja ennustettava toimintaympäristö ja ympäristöongelmien ratkaisuun kannustava innovaatiokulttuuri ovat tulevaisuuteen katsovan kunnan avaintekijöitä. Hiilineutraali kunta tarvitsee ilmastonmuutoksen haasteisiin ratkaisuja tarjoavia yrityksiä. Tukea yhteistyöhön löydät osoitteesta hiilineutraalisuomi.fi/yritysyhteistyö.